Okei, moikka! Se olisi nyt Nakkiboi täällä ja tervetuloa mun ensimmäiseen videoon. Kiitti kun täällä katsotte tätä mun videoa. Tää on ollut mun pitkäaikainen unelma päästä tekemään tämmöstä Nakkiboi-sisältöä. Ja kiitti kun katsotte. Ja nyt mä teen teille tämmösen hullun kämpän esittelyn tästä mun survival-maailmasta. Te ette uskoo, mitä kaikkea te tuutte näkee. Mä en oo pelannut tätä puoleen vuoteen. Eli mä en itekään tiedä, mitä kaikkea jännää täältä löytyy. Mennään suoraan asiaan. Eli ensimmäisenä täältä löytyy tämmönen villakertalo. Ja se on oikein kaunis. Tällainen pinkki rakennelma. Täällä sisällä on tällainen upea sydän ja sänky. Sitten täältä kun kuljemme tällaista upeaa polkua pitkin, näemme tällaisen sydämen muotoisen upean järven, jossa kasvattelen tällaisia kasveja. Voisimme katsoa tätä nyt yläilmoista. Kyllä, se on aivan upea. Sitten, niin kuin näemme, täällä on tämmönen koiratarha, jossa säilytän koiriani. Täällä on Marttattyni. Sitten, anteeksi, paha poika James ja no, joo. Täällä on minun upeasta koirastani tällainen ihana jäljennös. Täällä on vähän takapuoltakin. Sitten täällä on tällainen upea lato, jossa säilytään minun hevosiani. Apua, apua. No niin. Oho, anteeksi. Täällä on Brynhild, Metsuri ja Oh! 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 Anteeksi, en mä voi nyt katsoa tuota nimeä. Tuo menee yli. Täältä löytyy minun ruokafarmiani. Voisin tästä ruokaa itselleni ottaakin. Joo. Noin. Joo, täällä oli nyt tämä puoli. Ei kovin ihmeellinen. Tässä on jäljennelmä talostani oikeassa elämässä. En tiedä, onko se nyt kovin hieno, mutta sellainen se nyt on. Täällä on ulko-ovi. Tämä on sitten melkein vuoden vanha, niin älkää kiusatko minua. Täällä on minun ystäväni koira. Täältä löytyy eteisen vessaa. Täältä löytyy keittiötä ja keittiön pöytää. Täällä on tämmönen kodinhoitohuone ja joo, tällainen upea aulatila. Täältä pääsemme lasiterassille ja näin. Tässä on takapihaa ja täällä on tämmönen grillikota. Ja täältä löytyy sitten Joo, yritin sanoa elokuvahuonetta ja kuntosalia, mutta nauha loppu. Ja täältä tämmöistä pyörävarastoa ja no tämä on nyt autotalli, mutta tämä on nyt säilytystilaa. Joo, täältä sisältä löytyy tämmönen olohuone ja sitten täällä olisi minun huoneeni ja tässä minä tällä hetkellä pelailen ja tässä on minun televisioni. Eipä sillä nyt väliä. Täällä on vessa ja joo. Ja täällä on tällainen pikkuveljeni huone. Ja täällä on toisen pikkuveljeni huone. Vähän keskeneräisiä. Joo, koko talo on tosiaan hieman keskeneräinen. Täällä on sauna ja suihku. Mitä tälle vedelle on tapahtunut? What the hell? No, tämmönen tämä vesikin nyt on. Sitten täällä on vanhempieni huone. Ja täällä on vanhempieni suihku ja vessa. Ja täällä on meidän porealtaamme.
Joo, tässä on tämmönen upea emeralditorni. Oikein ihana. Tässä on tämmönen upea tämmönen mun aloitustaloni, josta aloitin. Vähän on vielä tavaroita jäljellä täällä. Ja no, joo. Sitten täällä on tämmönen minun aloituslumoamishuone. Ja täällä on tämmöiset portaat ja tuolla on tommonen täältä päästään mun maineihin. Tosi hyvät ja mahtavat mainit. Kannattaa tutustua näihin. Mennään ylös vaan tästä. Joo. Täällä on tämmönen upea luola, josta pääsee tänne mun Nether-portaaliin. Täältä pääsee tämmöiseen mun mökkiin. Sitten täällä on tämmösiä sikoja. Joo. Ja siis... Ja täältä pääsee tämmöstä luolaa pitkin mun endiin. Ja tästä maa nyt on. Mä en esittele tätä teille enempää. Heippa! Ja kiitti kun katsoitte tän mun ensimmäisen Nakkipoi-videon. Laittakaa subscribea ja vähän likeputousta. Ja moikka! Utsikiti putsiki